opiskellaan osa 1, osa ykkösessä sormet. Tää sormi kaikista pieni on nimensä verran, kun se on pikkurilli. Sitten tää on vähän hauskempi tapaisu tällä. Ei oo nimeä, niin tää on nimetön. Sitten tää keskimmäinen, tätä yleensä ihmiset näyttää siltä ärsyttää joku tai niinku tää vissiin tarkoittaa jotakin, että haista vittu. Tää on keskisormi, se on aika paha sormi. Sitten tää on etusormi ja tätä voi heristää sinne soosoo. Ja tää on kaikista iso ja tää on mun lemppari, koska tää on peukalo.